Mitä te tuotta tykkäsitte harrastaa nuoren? Mitä Helmi tykkää tehdä? Laulanut paljon. Mm-hmm. Mm-hmm. Se on mukaan. Musiikki on ollut kyllä äidin elämässä tuossa roolissa. Mm-hmm. Olette käynyt käydä laulamassa ja musiikin kuunteluja. Voidaan varmasti tuo radio tänne huoneeseen, niin saa sitten kuunnella kyllä sitä ja laulamista sitten päivätoiminnan mukana. Mm. Ja välillä käy semmoisia kuoroja tai lapsia päiväkodit, että välillä satunnaisesti käy piristämässä täällä. Oi ihanaa. Silloin pääsee mukaan. Kuulitko laulamaan mukaan? Kyllä. Oi että. Miten, onko teillä lemmikkejä ollut kotona koskaan? Tai maataloa tai muuta? Mitenkäs äiti, muistatko? No, olihan meillä se Kaisa. Niin oli. Mikäs tämä on? Voisiko Kaisa tulla tänne? No Kaisa on kuule nyt 20 vuotta sitten mennyt jo teuraalle, että Kaisa oli äidin oma lammas siellä ihana kotona. Lehmiä ja lampaita on hoidettu. Kyllä. Tännehän Kaisa nyt. No ei, Kaisa mennyt edes mennyt ja ajetaan sitten. Emme ehtään tänne saataisi, vaikka haluttaisiin. Jopa kuvaa varmasti voisi olla joo muistamiseksi. No, ja elämistä äiti tykkää siis hirveästi, että olisi ihana, jos joo, välillä voi käydä sellaisia, mikä ne on. Kaverikoja. Juuri niin, niitä kaverikoja joo käy. Joo. Säännöllisin väliajoin, niin varmasti. Tykkäättekö koirista? Mm. Haluaisitko, että sellainen kaverikoira kävisi kahtomassa täällä sua? Sais vähän silitellä ja rapsutella, ne on tosi kilttejä ne kaverikoirat. Joo. Miten tykkääkö Helmi, että on ystäviä vai tykkääkö olla enemmän omissa oloissa? Sitten tässä viime vuodet on ollut aika yksinäisiä. Mm. Niin, ja sitten vaan mies on edes mennyt, että varmasti tekisi hyvää, kun saa olla tuolla seurassa muiden kanssa ja keskustella ja tehdä yhdessä kivoja juttuja, eikö niin? Mm. Täältä varmasti äkkiä löytyy tuttavallisia ihmisiä. Mm. Ihan varmasti. Pääsee vähän keskustelemaan muidenkin kanssa. Mm. Mä kuulen Helmi, luulen, että me tästä saadaan laitettua sinne hoitosuunnitelmaan vähän vinkkejä, että mistä tykkäät. Ja Liisalle kiitos avusta ja saa ilman muuta kertoa ja soittaa aina, kun tulee kysyttävää tai asiaa jotain mielen päällä. Joko meille tai ilman muuta Helmillekin suoraan.